No niin, tervehdys ja tervetuloa uudelle videolle. Talvi on tullut. Talvi ja kunnon pakkasta. Ollaan päästy kunnolla pilkille jo ja käytiin Puruveilläkin ensimmäistä kertaa eilissä päivänä. Ja siitä osittain tämä video onkin. Elikkä tällä kaudella on päässyt 10 kertaa käymään pilkillä ja ahvenella on ollut vaihtelevaa tuo syönti ja aktiivisuus. Ei ole semmosia niinku kunnon yksittäisiä reissuja tullut, mistä olisi niinku videon tehnyt, niin nyt tää video on 2 eri reissulta. Saimaa vähän pienemmältä seliltä ja sitten Saimaa isolta Puruveden joltain selältä. On tullut semmosia hyvän kalojen reissuja, sanotaanko kilon kaloja on tullut, mutta ei juuri muuta. Niinku semmosia reissuja on tullut. Niin sitten tehdään 2 eri videosta, tai 2 eri reissulta tehdään video. Ja joo. Mutta eipähän siinä kaikille hyvät uudet vuodet ja kireitä siimoja tälle vuodelle 2026. Nyt on hienoa, kun on tullut talvi ja varmaan melko lailla joka puolelle Suomea pääsee kohta pilkille. Niin käyköhän pilkillä ja yrittää kesää kallella. Ei mitään. Lähdetään katsomaan, mitä ollaan saatu aikaan tässä pilkille. Siinä olisi kyllä ihan hyvä ahve. Lyökö? Sehän löi. Juu. Ja vielä perää koukusta oikein. Loistava päivä on. Nyt on toinenkin kala. Sanon kamera ympärille pyörätä. Lähtee joku nousemaan. Siis on pikki tulossa tuolta takkaa. Tää on semmonen OK ruokonen. Sieltä olisi kyllä paljon isompi tulossa. Kävi nykäisemässä. Nyt tulloo hyvä. Ei tuuku. Tulloopas. Toivoa. Hyvä kala. Saataisko mä siitä joku ruokanen tosta? Ei. Tehdään semmonen temppu, että tänne katsotte, jos se noppea tulisi. Niin ei tuu. Saattaa vaan äkkiä ylös. About 42 senttiä, vähän vajaa kilo. Pakko laskea nuo isot kiirellä pois on. Sen verran kuitenkin kylmä. Ai että. Nättiä. Nättiä.
oikeesti kilon kala. Tuli kyllä hienosti ja löi. Vai haluut selittää? Vittua pois ottaa. No, ei tarvittu mitään. Juh. Hyvä kuntoinen tää on kun mikä. Tää on kammopelli. Mitä? Se on 4,7. Ei. 4,5. 4 vitskaa vaan. Tosi Noin kilo 200 tai kilo 300. Dramaattinen kuin on muitakin pilkkiä. Hyvä kuntoinenhan tuo kala vielä. No, en kyllä nähnyt yhtään mistä se tuli. Mutta Joo, se vaan. Todella ihan ruokakarvoja. Jos sattuu tulemaan. Hyvin nousee ainakin. Jäätäänkin nyt jättimään taas sopii. Aika isolta se nyt näyttää kuitenkin. Aika isolta se kuitenkin. Ja oli toinenkin. Sitten kun olisi vesivalaamme. Eetu! Eetu! No jaa, ei se. Kun nelikko taas saman kokoinen. Nelikko taas. Pysyt ruokasiakin välillä. Että mitä sitten on säisäri. Ettekö se tuntuu hyvälle, kun se naakas se oikeesti kunnolla kiinni, eikä en. Ai ottaa. Ai että. Tuntuu hyvältä, kun kala on purre. Aika lailla yllättäen tämmönen ruoka-affen. Miten se on noin tiukkaan jäädyttänyt? Eikö se ei ollut millään kiinni? Oli vaan purrun niin tiukka. Näköjään jää rikka tasurinkki. Joopa joo. Jopa joo. Yllättäen tuli vaikka ollut live. Niin ne vaan välillä tulee. Jotakin siellä tapahtuu. Täällekin tapahtuu jotakin. Katohan vaan, sehän on pilikilä jo. Ihan hyvän näköinen kala. Ei. Pitäisikö ne tähän pienempään? Ainakin kääntyy kahtomassa. Nää on 3. 3 hyvää kallaa. Ainakin 1. 1 hyvää kalaa. Elikkä siitä tulisi toisia. Ainakin 1 kahtoo siihen malliin, että voisi vaikka lyödäkin. Eikä lyö. Siinä päivä eka OK kala. Tulisiko se?
ai. Minäkö tulee? Tää on ihan hyvä kala. Sieltä. Se tuli ja otti. On komia ahi. On komia ahi. 40 senttiä. Puruveräkin kausi auki. Nättiä. Ja väkisinkin hakiimi. No, mitä se yleensä sattuu tulemaan? Hakiimi. Sehän laittaa vastaan se hakiimi. Taisi olla hakiimi. Hauki. Oi. Hyvä, ettei mennyt tasuuria. Kympistä se ei oo näkkö. Ei tää on niin iso tai joku justista ehkä 40. Jos vaan nyt tullaan pilikeen vasta. Pienemmät väistä. Ihan auki. Ei auki. Nyt sen verran sentään tunnistaa, vaikka tuossa nyt yksi virhelaakin sattukin. Katsotaan kun lähtee, kohta tulee. Mä nyt huomasin. Varovasti kyllä tullaan. Pysää. Ihan pikku tiput, niin se hyökkää. Sitten karkku. Naps. Ei oo niin iso. Pieni kuin mikä. Sopiva ruokakala. Tuollahan syöttikallaa. Siinä joku isompi. Laitetaan useita isompi. Äläkä nyt säikyttele, kun on tänne päin tulossa. Mulle se olisi ollut isompi, mutta aika hyvä ruokainen. Hirmunen! Hyvää löykattu. Joo. Niitä... Terve! 70 senttinen. Ei joo.
Oh. 60. Ei oo, se on 62. Eikö se on ruokakala? Oh. Se on ruokakala. Tää on väärän merkkinä. Vittu kun ahvenia tultiin onkin. Joo. Ihmettelin, että no haukihan se on kun pohjasta iskee tollen pystyyn kun päivä, mutta sitten ihmettelin kun mun tullu ihan eri ilo. Taas väärän merkkinä. Mitä työ on vahinkokala? No vahinkokala taas. Tää on ihan ottikala. On. No tuosta ehkä kärsii joku. Just kapea vielä valitti, että ei pilkillä saa taimenta. Mitä? Niin, ota sinä minunkin. Se on makkonut vaikka kuinka. Minunkin ahvenessa. Onko kuitenkin pikkuhauki? Ei, on se niin ahve. On se ahve. On se ahve. Hyvä ahve. Ei varmaan ihan oo päivän paras ahve, mutta tuollainen liikkuu kun on aktiivisia. Tääkin tulee niinku väliveessä. Kato, nyt lähti tulemaan pilkille. Kato miten yllättävästi ne voi tulla tuohon 2D. No nyt. Tälleen ne tulee kun purulla. Tää on hyvä. Tälleen ne tullaan kun on purulla. Ja siitä! Onko kilonen? Onko se kilonen minkä me luppailin? Onko se kilonen minkä me luppailin? Menee se kilo vaan. Eikö me kilosta puhunut? Kannattaa vaan mennä reijälle istumaan nyt. Jos se kala aktivoitus, niin näitä saattaa tulla useampia. Näkeekö muita? Nuo vaan. Oh, nyt on vähän isompi tulla. Nyt tulet missä? Onko kilon kissi? Noin vaan. Ja kannattaa mennä pirikkimään joo. Iloinen. Ihan kommeet noin 10 minsanen. Erikäinen painaa taimenen ja se on muuta 70 senttistä se taime. 3,5 kiloa eväleikattu otus. Mutta eka taime ja sitten kilo ahve. Ai niin, muhun pitää hyvänä aika mun pitää tarkka mitta ottaa, että chiluri tietää kauden piikkituloksen. Chiluri haastoi kilpailua, kumpi tänä talvena nostaa isomman ahvenen. Niin katsotaan mikä on pohjatulokset, ottaa ihan tarkka. On tämmönen huono mitta mukana, en muista ottaa mittalauttaa, kun en oo nyt mittalauttaa jos pitänyt mukana, kun on ollut niin kovat pakkaset. No. No. No ei se jää kun 4-4 on. 4-4 on tämä kauden piikkitulos. Mikko. Mitä ihmettä? Miksi se tuonne meni? Varmaan hyöty sopi. Elä. Se vähän kierrättää. Vähän se kierrättää se kala. Sama teki minä aamulla teki yksi kalavyöri.
Kyllä se tässä pohjassa ja 2 tässä. 5. Tuossa se on. Onko tulossa vielä? Tuo on isompi kuin mikä se oli tulossa. Tää voi olla. Tää on sama. Ei. Tää joku... No ei tää mikään älyttömän iso vajainen Tullo liike. pikkunen 2. ja ottaa ensin. Ei kun siinä on 2, ne on saman kokoisia. Niin, ei oo. On. Ei oo. Tullo jopa. Ai kun ei Älä- pysynyt. Tullo. Ei kun sama. Ottakaa valmiiksi toinen pieni pilkki. Laske Ville vaikka se pieni pilkki. Se pieni pilkki, oikein punemmonen. No laske vaikka se. Suuri meni jo. Tullako? Ei tuu. Toinen Mennään loma. Villelle. Villellekään. No sinne päin. Nosta ylös.